Sä jaksat vielä. Mitä? Sä jaksat vielä. No siis pakko, kerrottis vähän enkään muuten, mutta jos hän... Ja vaan rahan takia, ei mitään. Tää on oma kenttävuoro puolelle. Hänhän sä sanoi just äsken, että pitäkää vaan koko reini kesken. Mut meitä, toisaalta meitä on kyllä 50. 4,5 Ei. Miks sulla on vähän henkisiä raamia? Ai joo, mä tiedän. Kuka meistä se puoliksi? Helvetin hyviä juttuja teemalle tuli. Oletko pelannutkin jo? On ne vittu paljon parempia kuin viisiä. Ei ne hyviä on, mutta on ne parempia. On ne parempia. Voitti on saanut vähän sparraamassa, eikö se ole? Vähän harjoittelua. Joo, vähän treenaamassa. Tuli takaisin vielä. Moraikä kova. Vähän liikaa, otetaan kaikki pallo käteen. Polle, mitä käden. Teillä on muuten jotain. Joo. Hyvä. Siihen vaan pieni riri. Eikö yksi maalis? Kolme muuta tarjoilee. Yes. Pari kertaa laajosta laitaa. Sen jälkeen vaihdetaan. Maissa. Eikö volle, eikö volle? Lämmitellään käsi. Huomaaks joku lasi tosta korjunta-asennusta? Jos mä olisin maalivahti vaan. Mulla on semmonen sähkölaite, millä mä oon nyt tekkisin sua perässä. Mikä se on? Sä et huomaa sitä itse, sulla on tämmönen maneeri. Sä niinku korjaa jotain sorkkeja tai jotain. Niin. Ihan oikeesti. Ei sitä itse huomaa, mutta... Kaikilla meillä on niinku omia juttuja. Siis oikeesti me teemme perustavita asiaa. Kaikki on niinku erilaisia juttuja. Mut sulla esimerkiksi, sä oot aika niinku kantapaa painaa. Vähän niinku jalat suorana silleen. Veskana pitäis koko ajan sinne, pikkusen kanssa niinku mihin suuntaan vaan. Se on vähän semmonen aika raskasti tämmönen. Mieti vastaan. Kolmut tähän ja... Jes, hyvä. Sit vielä, kuka odotti? Matias. Hei, tästä tulee somehitti Santeri. Noni. Se on jännä hei. Ihan oikeesti voi muuttaa sitä peliä. Otan yhden aistin pois. Se tulee ihan eri fiilis. Hei, turha kehu, kun ei kuulu. Ei muutakaan kuuntele sua. Jes, pakko. Nyt vielä. Hyvä. Nyt sä tiedät, aattelit sä. Mä tässä, että kaksi maalia, kaksi tarjolla. Yksi on siellä, yksi on tossa. Kaksi maalia. Vuorotelle tehdään aina kolme kiekkoa sotkoa. Vaikka yksi kertomuudessaan lähtee etutulmatta bolleen. Tänään lähtee bolleen, palata sinne. Jees, heitä pieni peso ilmaa sen etualueen. Jos on ihan eläremi vielä, mutta ai, tiedä saanut mulle pallon. Jees, tänne. Hyvä, palata mulle. Bolleen, bolleen. Jees, ja bolleen tulee tänne. Jees, se on se idea. Eli sulta bolleen keso, palata se keso tänne. Jes, tää on korkeammalla, voi laittaa Jessi, kun lähtee tolleen, ja tästä lähtee. Jessi vuorotelle. Hyvä on jo. Jessi vaihtuu. Toi etäisyys on aika pieni, kerran tulee kesosea heitto. Ensimmäinen kolme, sen jälkeen. Vaattakaa vähän sitä kropan kulmaa, eikö? Jos keso tulisi, se olisi tämmöinen, se ei ole enää käynyt. Eli vähän tonne se heitto. Jes, pakit ja vähän vähän kulmaa. Just noin. Toi on nyt, toi on kesohattu. Hyvä. Jes. Jes. Toinen vielä. Toinen. Tuli tupla. Hyvä. Jes, tässä on sit pakittaa. Et se. Hyvä. Hyvä. Jes, hyvä. Niille on viimeksi teipattu tähän niin pingismailla. Ja me kuvattiin video nimeltään Extension Hands pingiksessä. Elikkä
meillä oli tota, kävelykepit, niistä tehtiin kiertetyt kädet. Sitten nämä oli teipat kyllä Jesarilla ja niissä oli vielä mailat kiinni. Siksi no, mä halusin antaa nää sulle nää aiskaa. Olis mun apurimies? Ei, suu. Apurimies. Meri yrittää sulle tota, ohjata tän pallon yhdellä kädellä. Se ei oo siis, mä servaan tämän, saa tuolla vaan niinku tavallaan... Ja peruskorkaasti, mä en lämä sitä kovaa, mutta mä yritän semmosen lantionkorkisen niinku tuonne tolpajuureen. Eikä sä voit harjoitella ihan tekniikasta pallon ohjaamista. Ihan vaan ohjaat sen niinku ja kaadat niin pehmeästi kuin haluat, mitä se nyt vaatii. Eikö niin, lähde mietit vaan sitä käden kylmää, että sä saat ohjattua tuon tennisvallon pois. Sen jälkeen sä oot kaatunut tonne, sit tulee vähän kovempi jonnekin. Ihan vaan miten sä pysyt, sä yritän olla asunut, kun se on suuri. Katsotaan, että yksi käystä ihan ohjaa yli, pysäytä, tee mitä haluaa. Siis osut osuu alhaanpäin sinne vino. No joo. No, niin. Antti on siis ammattivalmentaja ja lajissa kuin lajissa. Nyt on selkeästi mennyt memo vähän väärin. Meillä on sit sählyreenit ensin. No. Niin se yrittää saa. Yes. Yes, loistavaa. Yes. Yes, ja ylös. Hyvä, ylös, toinen. Loistava selvi, hyvä. Harjoitellaan, me ihan tahallaan laita se aika niinku easynä, että harjoitellaan ihan sitä tekniikkaa, että sä saat se fiiliksen siitä, että miten pallo ohjataan. Tää oli myös sama. Toinen tulee kovempaa, sen sä pysäytät miten haluat. Okei, no niin. Voi mennä, että se menee jopa maaliin. Jep. Yes, hyvä. Ai, ai. Yes, ylös vaan. Yes, hyvä, toinen. Voi, kerran. Jos kimpoilee palloja, niin keräällä sit vähän. Tää ei oo helpoin mulle tää, mutta... Jes, loistavaa! Ylös! Jes, hyvä! Ylös. Hyvä! Eturipareita. Oikee, hieno! Antti Heeman on hyvä coachi. Hieno. Antti Holma. Tipsiksille sade, vois hyvemmin pitää kannattaa. Osa ripaa. Jes, loistavaa! Oikee hyvä! Jumalauta! Hyvä, vaihdetaan vaan, meillä on hirveästi aikaa yli tässä vielä toinen parissa. Hyvä, hei! Hyvä sitten, hyvä jätti. Tulee vaan. Jep. Ei ihan oppikirjasta, mutta se ei ollut maali. Se on tärkeintä. Hyvä, toinen puoli. Ei kukaan kysy, että miksi me otetaan tennispalloja kiinni. Onks mitään... Ei ole, me ei tule jatkuvasti. Meillä on ollut tennispalloja. On. Niin, mutta miksi niitä täytetään? Silmä käsi. Just. Elikkä pelissähän on taas semmonen tilanne, että sun pitää koko ajan... Vaikkei sitä tiedosta, varsinkin veskarihommissa, niin sulla on miljoona ehkä, mutta siis sanotaan varmaan niin kuin vähintään 10 juttuja, mitä sun pitäisi aika äkkiä niin kuin havainnoida ja ottaa huomioon. Eli se on vähän niin kuin tuota aivojen, miten sitä nyt sanotaan. Sun pitää aika nopeasti uudelleen rakentaa se tilanne. Tavallaan sulle tulee kaksi tennispalloa, pallo on hyvin paljon pienempi kuin jalkapallo. Tavallaan sun pitää sen kanssa niin kuin toimia, tehdä oikeita juttuja. Sen jälkeen puolen sekunnin päästä otat niin normaalipalloa kiinni. Vähän ärsyttää aivoa, että peli muuttuu. Ja pelissäkään mikään tilanne ei ole semmoinen, että se on niin kuin me tiedetään, mitä tulee tapahtua ja näin. Se on hyvä pääkopo. Hyvä! Jes, sama set. Nyt teillä oikea käsi. Oletko kaikki oikea käsi siellä? Ei semmoisia olemassakaan. Vittu, haluatko nähdä? Se alkoi niin hyvin, niin lopetatko uhoon. Samalla on ihan easy. Jes, hyvä! Kiireen! Ei tullutkaan, hyvä! Tietenkin! Jes! Olipa kiva sentti! Liian! Jes! Ylös! Jää, perseli, ne on nopeampi kuin mä luulen! Jep! Ja toinen! Ene! Hieno! Kyllä ne nyt aika hyvät hanskat on! Mitä maalivahti on hyvä? Älä nyt kehu hanskat! Ei mitään sitä mitään kehua! Ylpistyy. Hyvä. Yes, hyvä. Yes, loistavaa. Ylös. Yes, toinen. Hyvä. Hyvä ohjaus oli. Se on ihan oikea suunta. Oikea. Hyvä suunta. Jos pelissä on riparina, niin on niinku tää. Entä? Ei, ihan hyvä. Yes, toinen. Yes. Hyvä jalaparo. Anna siihen.
Make, onks? Hyvä. On jonkun kerran toi alalla haltuun kyllä. Siis sulla on aina, tää on sun. Joo, siis me muutettiin, mä en oo monen vuoteen tätä käyttänyt, mutta siis tätä muutettiin nyt, kun me löysit niin kuulokissa. Kaikkia erivärisiä palloja, muovipalloja, pieniä, isoja ja kaikkia. Kaikkia paitsi futispalloja. Joo, aika lailla joo, koska futispallon yleensä tulee niinku sinun. Niin, ne tulee näiden suhtaan. Siinä on kaikkia semmoista pientä muuta. Tää on siis nyt niinku pakkopäivä, mitä sulla on. Siellä on, ne on vähän... Täällä on eri kokosta ja... Esimerkiksi noi niinku tommoset... Tääkin on nää tämmöset pallot esimerkiksi kun niinku luhat kiinni sen blokkitekniikoita, niin paljon kivempi alkaa harjoitella tämmöset, että niinku oikeesti saat ihan aikuisillekin silleen, että niinku tää alkulämmittely, sitä tarvit pelätä, että se osuu jonnekin niinku ja sit menee jotain. Näillä, tähän ajaa ihan saman asian periaatteessa, jos saa haet vaan niinku tekniikkaa. Mm. Ei siellä mitään. Valtava kumidi. Täällä oltiin tehtävien tasolla ja mä hävitin sitä yhden. Niinkä? Jos mä olisin seurajoukkueessa, mä tekisin usein niin sulkapallo alkoholimassa. 5 minuuttia on ihan vapaata peliä vaan. Pikku niin miniturnaus, minuutin settejä. Siis kyllä on ihan samoin liittyy, kun pitää koko ajan niin reagoida. Ja sitten on pallistiikka, kaikki tällaiset jutut, niin kuin käsikoordinaatio. Sulkapallo on ihan helvetin hyvä peli, niin kuin maailma. Joutuu reagoimaan. Ja sitten se lämmittää vielä kivasti, niin kuin tiedätkö? Joo, joo. Valmentaja on antanut ohjeet maalivahdelle, mitä tapahtuu seuraavaksi. Ei meillä ole tapahtunut. Oikein. Näin me vaan pelata. Missä Matti on? Mä oon vaan tiedä, mitä seuraavaksi tapahtuu. Mä oon vähän niinku... Ei, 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 ei